paine kuitenkin nyt pysyy siellä Interin maali sulla ja hoppa, komea maali! Ja nyt lähtee sitten Aalto pommittamaan! Ai että, miten komea tasoitus! Kaufmann tulee aina siihen boksin rajoille, lopulta Ketting hänet pysäyttää ja sitten lähtee taustalta Krebsin yritys! Ei ole totta, minkälaisia maaleja tarjoilee Honka! Florian Krebs ja Honka johtaa 2-1! Ethän sä nyt tuolta lauo yläkulmaan! Lehto on kuitenkin katkomassa ja sitten mennään toiseen päähän. Kaufmann ei ole paitsiossa. Kaufmann! Honka johtaa 3-1. Joukkueen kapteenisto nostamaan lautasta. FC Honka on liigakapin mestari. Mallia 2022.